Taas. Toivottavasti olette vielä virkistävän ja eheyttävän teen jälkeen hereillä ja hyvässä kunnossa. Luonnon hyvinvointivaikutukset Suomen Green Care-toiminnassa ja Salosen Kirsi, ole hyvä. No nyt alkaa kuulua. Joo, hei. On ollut tosiaan, ollaan nähtykin tämän päivän aikana, mutta sanon nyt kuitenkin hei teille tässä ominaisuudessa. Roolissa on tosiaan Kirsi Salonen on psykologi, joka tarkoittaa sitä, että on ihan tavallinen psykologi, mutta on erikoistunut sen lisäksi eko- ja ympäristöpsykologia, ja mä tulen kertomaan tässä matkan varrella tämän noin tunnin aikana, että mitä se tarkoittaa teoriassa, mutta noin ihan käytännössä se tarkoittaa minusta sitä, ja mitä mun mielestä Green Carekin tarkoittaa, on sitä, että myös fyysinen ympäristö vaikuttaa meidän hyvinvointiin ja pahoinvointiin koko ajan, joka hetki välittömästi. Sosiaali- ja terveysalalla, psykologiassa erityisesti, yhteiskuntatieteissä ajatellaan pääasiassa, että sosiaalinen ympäristö vaikuttaa hyvinvointiin, eli muut ihmiset, ryhmät, terapia, suhde ja niin edelleen. Mutta mun mielestä se oleellinen pointti on nimenomaan se, että niin kuin tutkimuksissakin on todettu, että fyysinen ympäristö vaikuttaa meihin koko ajan. Mutta meidän olisi syytä olla siitä tietoisia. Ja jos ajatellaan Green Care-toimijoita, työntekijöitä, niin tokikin Green Care-työntekijän on syytä olla siitä erityisen tietoinen. Miten hän ottaa mukaan sen fyysisen ympäristön siihen terapiaprosessiin? Tai onko sattumalta sillä fyysisellä ympäristöllä semmoisia vaikutuksia, että se jopa haittaa niitä kuntoutukseen tai hoitoon, hoivaan, terapiaan liittyviä tavoitteita, jotka on ikään kuin asetettu siihen sen ihmisen niin kuin hyvinvointiin tai siihen terapiaprosessiin. Eli tästä on kysymys. Ja tässä oli siis 2 nappulaa, toinen menee eteenpäin ja toinen taaksepäin. Ja koska fyysisellä ympäristöllä on meihin koko ajan vaikutus, niin on tietysti oleellista, että mä esittelen itseni esittelemällä sen fyysisen ympäristön, josta mä tulen tänne Rovaniemelle Vesilahdelta. Siellä ei ole noin kesäistä ollut eilen, kun mä sieltä lähdin. Eli Vesilahti on Pirkanmaalla lähellä Tamperetta, noin 50 kilometriä, mutta erittäin korvessa. Niin kuin Peltsi sanoi siitä hiljaisuudesta, mikä koit siellä Lapin retkillä, niin meillä on sellaista hiljaisuutta Pirkanmaalla Vesilahdella, että se on mielenkiintoinen, kun mä menin leville johonkin tilaisuuteen ja mä ajattelin, että kuinka pitkälle mun pitää hiihtää. Että on ihan hiljaisuutta, yhtä hiljasta kuin meillä kotona. Niin 14 kilometriä mun piti hiihtää. Että mä koin semmoista luonnonhiljaisuutta kuin meillä Vesilahdessa, kun mä avaan oven meidän kodista, että niin paljon sitä liikenteen tai moottorikelkkoja ja sun muuta milloin tuli musiikkia jostakin mökistä. Mä ajattelin, että tämänkö takia mä tulen Lappiin. Että nämä on tietysti erilaisia näkökulmia, mutta että niin kuin Hilkan ensimmäisessä puheenvuorossa tuli esille, että näitä on syytä ottaa niin kuin juuri niitä elementtejä, jotka luonnossa tuottaa sitä hyvinvointia, niin ottaa siihen, on se sitten terveydenhuoltoon tai matkailuun, niin tietoisesti mukaan. Okei, niin tässä on vielä tämä esittely jäi kesken, eli me ollaan vähemmistönä me ihmiset siellä meidän maatilalla. Mun lisäksi siellä on 10-vuotias poika ja mies, ja sitten tämä eläinmaailman edustajia on sitäkin enemmän. Eli tässä kuvassa nyt ei ole kuin koira ja tuolla on vuohia, jos katsoo tuonne taaksepäin tai tuonne taaemmaksi, niin siellä tämä on hyvin luonnontilainen, niin kuin huomaatte, että niittyleinikkiä ja voikukkia rehottavat siellä, että sillä tavalla. Meillä on sen lisäksi myös hevonen ja kanoja, mutta että tämä ei varsinaisesti tuota mitään taloudellista voittoa nämä eläimet päinvastoin, mutta että ne kuuluu toki siihen ympäristöön, jossa mä myös teen työtä. Ja tämä Pöheikön toisella puolella on sitä maatilaympäristöä, maisemaa.
Ja toi on sitä infraa, missä mun yritys myös osittain toimii, eli tuo kodassa ja sen ympäristössä. Eli taloudellisesti ei ole tarvinnut hirveitä investointeja. 1800-luvulla rakennetun torpan hirret niistä on tehty toi kota. Eli jos mulle tulee sinne maatilalle Vesilahdelle ryhmiä, niin sit se tapahtuu tuossa maisemassa ja niillä menetelmillä. Huomenna on tämmöinen menetelmäpäivä ja tänäänkin jos tuutte illalla tai iltapäivällä, niin saatte maistiaisia, mutta kerron niistä kyllä myös niistä menetelmistä, johon nimenomaan luonnon hyvinvointivaikutukset, tutkittu tieto ja sitten myös mun havainnot, kokemukset ja mun väitöskirja on vaikuttanut. Mä oon ottanut ne suoraan niihin menetelmiin, mitä on käyttänyt. Tämä puro, tää on myös sieltä meidän maisemista. Kuvastaa oikeastaan minua ja sitä, miten mä koen Greenkean se, miten mä ajattelen myös, että luonnon hyvinvointivaikutukset on osana ihan niin kuin tämmöisiä terveydenhuollon systeemiä, niin se on semmoinen moninaisuus, semmoinen kokonaisuus, että vaikka niissä vähän painottuu erilaiset sävyt ja menetelmät, metodit, niin kaikki on kuitenkin niin kuin sitä samaa elementtiä, luonnon elementtiä. Eli mun toiminnassani Greencare ei ole semmoista, että nyt perjantai-iltapäivisin mä teen jotain niin kuin ekopsykologista tai maanantaisin 8–9, vaan se on kaikessa mun toiminnassa, mun menetelmissä, myös sisätiloissa ja sisustuksessa ja niin poispäin mukana. Ja toki siinä väitöskirjasta sen verran, että ei olisi todellakaan mitään muuta aihetta lähtenyt tutkimaan, että siinä mielessä se on hyvin tärkeä. Nyt tämän esittelyn jälkeen me ollaan istuttu täällä koko päivän. Välillä on toki ihania mehuja käyty siemailemassa, mutta tehdään semmoinen lyhyt tämmöinen mielikuvaharjoitus ja sen jälkeen pääsette vähän liikkumaankin. Mulla oli itse asiassa tarkoitus, että mä olisin koko tämän porukan vienyt välillä tästä seminaarista tonne. Tuossa olisi ollut mahtava paikka tuossa jäällä, mä kävin siellä tauolla, mutta järjestäjät olivat laittaneet sen sinne tilaisuuden jälkeen. Yleensä mä toimin niin, että mä en suostu olemaan pelkästään sisätiloissa, mutta tehdään nyt näin, kunnioitetaan järjestäjän tahtoa, että ollaan täällä sisällä. Sä voit ottaa ihan hyvän, mukavan asennon siinä. Jossakin voi olla tilaa, niin voi vaikka pistää pitkälleen, jos siltä tuntuu, ja voit ihan palauttaa itsesi siihen omaan kehoon, mieleen. Ja hengitys on aika tärkeä. Mä otan tuon kapulan pois kädestä. Hengitys on sillä tavalla tärkeä, että hengityksen avulla me voidaan oikeastaan, se on harvoja. Totta kai me voidaan säädellä näitä omia raajojamme ja käsiämme, mutta jos mä ajattelen, että mikä on keino, että mä saan yhteyden myös mun muihin niin kuin elimistön osiin, niin hengitys on oikeastaan ainoa, mitä me voidaan sillä tavalla säädellä. Ei me voida säädellä meidän maksan toimintaa tai sydämen toimintaa suoranaisesti, että pumppaappas vähän tiiviimmin tai näin, mutta että hengityksellä me pystytään tietoisesti rauhoittamaan meidän kehoa ja mieltä. Silloin on myös niin kuin yhteys samalla meidän mieleen. Että on hyvä käyttää tietoisesti jatkossa myös näissä menetelmissä omaa hengitystä. Että siitä lähdetään liikkeelle nytkin. Että tosiaan sulla on se hyvä asento ja voit antaa sen oma hengityksen virrata ihan vapaasti. Mäkin hidastan mun puherytmiä. Sä voit antaa ton maiseman, joka tuossa on taustalla, jos se tuntuu sopivalta. Voit katsella sitä. Jos ei se tunnu itselle tällä hetkellä sopivalta, voit antaa mieleen tarjoutua joku toinen maisema. Itselle sopiva vuodenaika, lämpötila. Ikään kuin olisit siinä paikassa. Voit olla liikkeessä. Tai voit olla paikallasi. Voit ihan tuntea maaperän jalkapohjien alla. Tai sulla on jokin semmoinen sopiva asento, voit istua tai maata, ihan niin kuin tuntuu
tällä hetkellä tarpeelliselta ja sopivalta. Voit olla yksin tai yhdessä. Sopiva näkymä. Juuri sellaisia aistimuksia, ominaisuuksia siinä maisemassa, kun tuntuu hyvältä. Myös äänimaisema, tuoksut, värit. Ja mikäli olet liikkeessä siinä paikassa, voit ihan tuntea kehosi liikkeet. Sopiva rytmi ja maaperä tuntuu siellä sun jalkapohjien alla. Ja edelleen tunnet, miten hengitys virtaa vapaasti. On tilaa hengittää, tilaa olla vaan. On tilaa itselle, omille tunteille, omille tarpeille. Maisemassa voi olla sellaisia elementtejä, joista voi olla syytä tulla tietoisemmaksi. Siinä voi olla suojaavia elementtejä, puurunko, johon nojata, jonka suojassa olla. Tai voi olla tilaa, järvinäkymä, tunturin laajalta näkymä esimerkiksi. Juuri niin kuin tällä hetkellä tuntuu sopivalta ja tarpeelliselta. Ja huomaat, miten jokaisella hengityksellä kehoon virtaa hyvän olon tunnetta, rentoutumisen tunnetta. Ja oman maiseman mielipaikan elementit ikään kuin siirtyy sieltä keuhkojen alueelta kaikkialle rintakehään. Ja edelleen hengityksen myötä kaikkialle elimistöön. Ja myös mieleen. Oma maisema, mielipaikka siirtyy myös oman mielen maisemaksi. Ja kehomieli tunnistaa hyvää tekevän vaikutuksen. Ei tarvitse tietää, mikä se on, ei tarvitse analysoida, ymmärtää. Voi antaa sen tapahtua. Vaikutus voi olla elvyttävä, se voi olla vahvistava, se voi selkiinnyttää, rauhoittaa, rentouttaa. Ja voit antaa sen tuntua, vaikuttaa, kuulua, näkyä, lisääntyä, vahvistua. Täyttää koko kehomielen. Juuri niin kuin tällä hetkellä on tarpeellista ja sopivaa itselle. Hyvä, sä voit sitten pikkuhiljaa palautua tähän aikaan ja paikkaan. Edelleen heräämisen jälkeenkin tunnistat maiseman, olotilan, paikan hyvää tekevän vaikutuksen. Se säilyy, jatkuu, pysyy. Ja voit vähän ikään kuin tunnistaa sitä kehoa nyt, kun olet tässä valvetilassa, miltä se tuntukaan. Ei tarvitse niitä jännityksiä ottaa takaisin, mutta muuten. Sitten voit ottaa parin siitä sun vierestä. Ja nyt voit jakaa jotakin siitä sun kokemuksesta ja nyt voit nousta, jos tuntuu olla päivän istuttu täällä aika lailla, niin voit nousta vaikka ylös ja samanaikaisesti kuunnella, mitä sun keho tarvitsee. Mitä vaan. Hyvä. Täällä saa liikkuakin minun puolestani täällä ylös alas, jos haluat, mutta muuten samanaikaisesti voit vähän jakaa ajatuksia, kokemuksia sun tästä paikasta tai jos ei nyt tullut mitään erityistä mieleen, niin muuten voit jakaa kokemuksia sun mielipaikoista, luonnon vaikutuksista ja niin edelleen. Olkaa hyvä.
Ei ole. Hei, voitte vielä seistä ja jutella, mutta olisi ihan kiva kuulla, jos joku haluaa jakaa jotakin kokemusta tai ajatusta meidän tässä yhteisesti. Mä voin täältä antaa tämän mikin, niin olisi ihan kiva kuulla. Fyysinen paikka ei vaihtunut, mutta vaihtuiko mielenmaisema jollakin, niin olisi ihan kiva kuulla, jos joku haluaa jakaa jotakin. Ei ole pakko, mutta on mahdollista. Niin, voiko Petsi jakaa mielensä maisemia? Haluatko sä Reetta muuten sanoa sitä sun havainnosta? Sori kun mä tässä nakitan heti. 2. Niin, no, omalta kohdalta, kun just tuossa puhuttiin Kirsin kanssa, niin totesin, että mulla ei vielä... Eikö kuulu? Tässä on toinen. Kyllä se piti osata päällä. No niin, kokeillaanpa nyt. Onko se? Ei tätä oikein tällä No nyt se on. uskalla laittaa. No niin, mä koitan puhua tasan suoraan tänne mikkiin. Elikkä puhuttiin Kirsin kanssa siitä, että huomasin tuossa, että mulla ei vielä oikein tällä Rovaniemellä semmoista omaa mielipaikkaa olekaan. Että kun Kirsi kysyi, että mikä oli mielipaikka, niin mulla vaan singahteli kaikki ne semmoiset vanhat paikat mielessä tuolta edelliseltä kotipaikkakunnalta. Ja sitten totesin, että ehkä tähän täytyisi käyttää hieman aikaa ja vaivaa, että löytäisi täältä Rovaniemeltä semmoisia mielipaikkoja, että sitten olisi helpompi palata niihin, eikä tarvitsisi aina niin pitkiä matkoja päähän matkustella. Totta. Joo, joskus voi olla niitä esteitä, että ajattelee vain siellä lapsuuden maisemassa tai vain siellä aiemmassa kotipaikkakunnalla on juuri semmoisia maisemia, jotka oli mulle tärkeitä, että nykyisessä paikkakunnassa en voi löytää niitä. Joskus tämmöiset esteet voi olla niin kuin rajoittaa sitä, että on hyvä tunnistaa, vaikkei se ole ihan just prikulleen samanlainen kuin mitä oli silloin mummolassa tai lapsuuden tai aiemmissa maisemissa kotipaikoissa, niin siitä huolimatta niitä samoja elementtejä voi olla, jotka kuitenkin me tarvitaan niitä. Ei riitä, että me mennään sinne sitten vaan lomilla tai silloin tällöin. Me tarvitaan näitä viheraltistusta ja luonnon hyvinvointivaikutuksia, niin tekisi mieli sanoa päivittäin. Okei, sitten mennään eteenpäin. Tässä on tätä mun taustaani. Nämä on teillä, ei näihin tarvitse sen pidemmäksi. Nämä tulee teille jaettavaksi sitten ymmärtääkseni. Sen verran, että mä oon kirjoittanut 2 kirjaa näistä asioista, 2005 ja 2010, ja nyt on tosiaan se väitöskirja tekeillä, että sen pohjalta mä oon Psykologiliiton eko- ja ympäristöpsykologian toimikunnan puheenjohtaja ollut siitä asti, kun se perustettiin 2003, ja Green Care Finlandin hallituksen jäsen ollut 2011 vuodesta lähtien. Ja sitä ennen olin asiantuntijajäsenenä määrittelemässä juuri niitä laatikoita, mitä tänäänkin ollaan kuulemassa. Että mä oon ollut vääntämässä joidenkin sanojen puolesta, että sen takia siellä on tietyt sanat. Esimerkiksi mua voi syyttää niistä, mutta avataan niitä. Mä en halua, että käsitteet on vaan niin kuin, että me toistellaan niitä ja ne kuulostaa kivalta, vaan että minkä takia, mitä ne käytännössä sitten tarkoittaa. Ja tosiaan se, että mitä luonto on mun työssäni, niin se ei ole pelkästään viitekehys, pelkästään joku ympäristö, jossa joku temppu tapahtuu tai terapia, minun antamani terapiaprosessi tapahtuu, vaan nimenomaan luonto on työkaveri, kumppani, joka tekee osan mun työstäni. Ja se tarkoittaa käytännössä silloin sitä, että mun täytyy välillä vähän väistyä. Siis totta kai mä oon läsnä, en mä jätä ketään sinne yksin elpymään sinne kannonnokkaan, että heippa nähdään ensi viikolla, vaan mä oon läsnä siinä, mutta se sosiaalinen vuorovaikutus mun kanssa ei saa täyttää kokonaan sitä tilaa, fyysistä ja psyykkistä tilaa, niin se tarkoittaa käytännössä sitä. Eli mun ja hänen
on syytä välillä olla hiljaa esimerkiksi. Ja se, että on mahdollisuus sitten niin kuin aistia ja saada sitä luonnon hyvinvointivaikutusta sinne mieleen. Ja mä kerron näistä asioista vielä tänä aikana, mutta esimerkiksi tämä suoritus ja kaikki temppujen tekeminen ja touhuaminen ja liike ja toiminnallisuus, niin mulla on vähentynyt ihan älyttömän paljon. Ja mä oon ajatellut, että jos me halutaan täsmähoitaa mieltä, niin sitten siinä on aika syytä olla aika tarkkanakin, että kuinka paljon meillä on sitä actionia siinä ja millä tavalla me ohjeistetaan ne menetelmät. Joo. Ja erityispiirteitä, nämä ei ole mistään sivuilta, nämä on ihan mun havaintoja tästä vuosien varrelta ja todella mielenkiintoista minusta nyt tämä Suomi vastaan muu Pohjola. Että tämähän on hyvin erilainen juttu nyt, että jos mä ymmärsin oikein, niin tämä Norjan ja Ruotsin malli on pitkälti tätä maatiloihin ja maaseutuun painottunut. Ja meillä Suomessa, me ollaan niin avarakatseisia niin näyttäytyy siltä, ja mä oon oikeastaan ollut kans tämän takana niin kuin koko ajan puhumassa tuolla Green Care Finlandin porukoissa, että me ei rajata sitä sinne maaseudulle pelkästään ja maatiloille. Että se on nimenomaan niin kuin luonnon hyvinvointivaikutukset ja niihin pohjautuvat menetelmät olisi käytössä julkisella puolella, hoitolaitoksissa, kaupungeissa, missä tahansa, vaikka keskellä keskustaa ja niin poispäin. Eli siinä mielessä tämä on niin kuin, nämä Suomen erityispiirteet näyttäytyy ainakin tässä mielessä. Joo. Ja tosiaan jos mä ajattelen omaa työuraani, että mä oon eko- ja ympäristöpsykologian näkökulmasta puhunut luonnon hyvinvointivaikutuksesta jo ties kuinka kauan. Ja silloin se oli lähinnä sitä työssä jaksamista ja vähän virkistystä ja näin, otetaan vähän tietoisemmin tätä luonnon hyvinvointivaikutuksia pelkästään siitä näkökulmasta esille, niin nythän tämä on niin kuin mun mielestä räjähdysmäisesti niin kuin laajentunut ja lisääntynyt tämän Green Care-otsakkeen alla. Ja siinä mielessä niin kuin mun mielestä muutamassa vuodessa on tapahtunut tosi paljon, että vaikka joku voi ajatella, että kun ei ne kunnat ota ja ei ne tajua ne päättäjät, niin taas toisesta näkökulmasta mun mielestä on tosi paljon tapahtunut nyt ja Green Care-hankkeita on ympäri Suomea tosi paljon.